Hyvää huomenta päivää. Täällä on Nelisettö ja Batman Arkham Orkinsit. No tällä kertaa me vihaa vejätään Batmani taas eteenpäin niinku aina tässä aikaisemminkin. Katsotaan mitä tällainen vähän läppä puhe tyyli teille tykkäätte. Jos Neli vähän läppää heittää tälleen puhe äänellään. Mihinköhän tässä pitää mennä? Katsotaanpa mihin me löydetään. Tuolla jotakin mitä pitää räjäyttää. Kyllähän me räjäytellään. Mehän tykätään aina pommeja laittaa, että me löydetään näitä kamppeita. Vaikka tää onkin väli vähän vaikee, että kyllä me tästä eteenpäin päästöön ja katsotaan pystyykö mä pitämään koko videon tän puhetyylin vaan vähän komia kesken. Kaike. Kyllähän tää tästä menee, mutta tuolla näyttäis oleva umpikujoo, eli meidän pitää varmaan ton oveen mennä, mikä tässä on avattavuna. Katsotaan, jos täältä löytyis vaikka jotakin vihulaisia, niin päästäis eteenpäin. Siellä on selvästi porukkaa, mutta onkohan siellä armet kavereit? Tuleekohan spiikatelpaa puhetta? Siellä on salaseinä siis, tai salaa ovi luulivina. Kyllä se on aika selvä ovi siis. Siellä ei oo armetteja yhtään, mut katsotaan löytyisikö sieltä. Löytyyköhän sieltä kettä? Katsotaan mitä tää etenee tässä Batmanilla tämä. Noin, katsotaan miten tässä käy, kun me saadaan vähän porukalle damaat tosta. Nää, ja sit vähän nokki annetaan tolki jätkälle ja katsotaan miten meillä käy tässä. Oi, ja sitten semmonen hieno. Sieltä vähän iskuu nokkaa ja sieltä vähän potkuu. Perkele. Mä puhun tälleen hauskaks aina välillä, kun mä yritän aina opetella näitä uusia murteita ja kehittää omia. Enpä tiedä, onko tää mikään virallinen murre oikeestaan, mut kyllä mä väännän tässä vaikka 10 sekaa sit tarvittaessa. Näin, pitää on nyt kyllä pitäis tulla yhden tehdä silleen, mä voin mitään. Kyllähän nää tippuu näinkin. Noin, sieltä vähän hieno. Sieltä blokkas. Mä haluun sut hoille viimeisenä, mä peksyn tää tästä, oota hetki. Noin, beat down, ja oijan päinnuppi. Nyt meidän pitää, aha. Ovi avattiin kiltisti, täältä ei tule edes aseistannettunut porukkoista, eiköhän me tästä selvitä. Tää vaan sattuu tää puhettyyl vähän minun kurkku. Noin. Ai, saatana. Ai, saa, kun tuha jätkähän lyö kovaa. No, lyöhän sitä maailma nuppi. Onneksi toi on tollanen hituri, niin. Ei, älähän ammuskele, poika. Noin, sieltä vähän nokkii poikii ja sieltä suoki vähän nokkaa, niin. Oh, escape to grappi, ei toiminut escape tos noin. Spacey piti painolla, vaikka se luki escape to grappi. Mie voit vähän tällaista sekalaista sekopäävitteoo tässä. Et katsotaan miten väki tykkää tällaiset, kun mie vähän sekkoilen täällä. Ultrastun. No niin, beat down. Oh man. Aha, siltä lähti armorit just pois. Escape to grappi, ei toive escape. Noni, beat down. Noin, sitä hienosti jätkämaahe. Pari kertaa sai miut kiinni ja saatiin muuten leve appiki. Mitäköhän me otetaan close compacti kyllä täältä ja katsotaan jos me saadaan vähän tota, mikäs tämä on? Mikäs täällä on? Ai mä ei saa hakkaa tolta enempää. Ai me tarvitaan tää. Conclusion detonations tunni. Ei, huomaltiin väärässä rivissä. Critical counter, deliver double counter, damage at 2 counts at your combo. Right before impact. Resistance against melee. Me halutaan. Ei me haluta tollasta. Kyllä me parannellaan meidän tätä lähitaistelupuolta, että saadaan vähän paremmaksi piestyä noita jätkiä. Saa vähän näyttävämpää. Nyt mun pitää keksiä, miten toi ovi aukeaa. Aukeakohan se täältä? Ai se aukeaa, mutta näköjään me tehdään reikä sit seinö, että päästään tonne huoneeseen.
Ai, et nää helppoks tää nykyy on tää. Aha. Looks like the crane shorted out. Aha. Jaha, mä oon pitää vähän siirtää tota tosta. En mä halunnut sinne mennä. Mä halusin ampua tonne. Puli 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 puli. Aha. No niin, nyt me päästään tonne. Mä piti vähän heilutella sitä meidän pätärängillä ja... Mitäs täältä näkyy? No patti näy here. This is a empty room. What the heck? Täällä on jotakin. Ei saa auki. Täällä on joku sekopää jossakin. Tää on auraa täällä itsensä hengiltä tää tyyppi. Who did this? Speitty Jussi. Use my evidence scanner to examine. Toivottavasti teillä kelpoo nyt tällainen vähän neljäsetä yli-iloinen. Hetki. Nice. Kantu evidence. No signs of assault. His system is shut down. Acute toxicity. Okei, okay, poisoneet aku ette toksittoo. Digis, kuollu mikä kuoputtu. Mut kyllähän tää on. Viime vitte oli vähän lyhyempi. Sille mie en voi aina mitään. Tulee välillä vähän lyhyempää videoa. Sille ei aina voi mitään. Välillä aina vähän erilaista, niin kyllä se siitä. Hei, nyt jätkä. Sieltä mä oon turvat tukko ja ottakaa vähän nokkan. Noin, sulle polvima sun niin helpot. Ei, mun vuoro. Mun vuoro. Noniin. Noniin, hei jätkä nyt nokka kiinni. Sieltä sieltä turpa kiinni. Tupas sä tänne. Tänne näin. Noniin, beat down, beat down, beat down! Ja sieltä, oi että makia koukkuu. Vähän koukutettiin jätkä. Meniköhän se eha koukkuun nyt. Tää on Steel Milli mitä mä ymmärsin. Tää on, siellä on jotain hienoa. Mitäs tuolla mitä hienoa? Ei oo mitään, mutta tännehän meidän varmaan pitää mennä. Aha. Toi nyt oli arvattu, että tulee tämmönen Hack to Devise kohta. Muiden siinä oli jo sana. Seuraava sana tosta, herra jästäs tuli järkyttävä pissahättä. Kohta pitää lopetella tääkin video, mutta mä pääsen pissolle. Kusettaa ne, että takkahan patkelluu. Kyllähän tää video tulee olleen vähän ehkä lyhyempi kuin yleisen, mutta eihän teiltä muuttaa haittaa, kunhan saatte vähän Batmannyä. Näin, siirrytäänpäs paikasta toiseen ja katsotaan missä se näkyis porukkaa. Lightkikki. Liikkuuko tämä tyyppi? Nää. Katsotaan jos se tulisi sillä, että me saatais se hoiltua. Inverted takedownilla. Nää. Ja nyt sieltä hölmö menee tietenkin huutamaan. Mennäpäs tonnin kukkaan ei huomaa mua mistä. Inverted takedown. Nää, hoilapas seuraavakin jätkäsi. Nää. Nää, vähän jäätiin ammuskelun kohteeksi, mutta... Katsotaan mistä me saatais, kun me vielä jossain invert takedown ei täältä jostain. Tuolla on jotain ja... Kasilla, pistetäpäs toi jätkä tuolta ottaa vähän yllätys tuolta. Noin. Sielläkin otat sieltä pikku ylläri. Tear, noin. Tuolla on tämmönen... Jammeri-tyyppi taas sitten. Meidän pitää dost jammeri-tyypistä päästä. Erro, että katsotaan miten tässä käy, jos me saataas toi tyyppi tuolta pois pelistä, niin... Niin saatais nää laitteet käyttöön. Tässä vähän skannailen, tuo aiheuttaa, kato tätä näin. Ongelmaa. Lockdown to remote claw. Nää, ihan saatu. Oho, mehän tiputtiin narulta. Man down, man down. Kyllä mä huomasin, että man on down.
Yo, can you hear me? No niin. Näin, tai kroppi. Take down. Noin, me häävyttää täältä ennen kuin ne ampuu enemmän mua. Ei oo mitenkään mukavaa, kun sinulla äijällä on oma perässä. Vaikka onkin Batmani. Mä oon Batmani. Kuka sä oot? Sä saat kiva yllärin niska. Et saanutkaan, sä olit vähän väärässä kulmassa. No, että pussaatkohan te kaverien kanssa. Sä kans. Noi, hattakahan pikku halitset. Kudota verkko tänne. Näin, tehdään. Nää. Probably was nothing. Eihän mä pistänkö puolet teidän jätkistä mai. Batman avarinessi ilmassa selvästi. Näin, siirrytäänpäs vähän lankoi pitkin täällä. Katsotaan mitä jätkät sanoo, jos miekin tullu on täältä niska. Die drop takedown. Katsotaan, saahanko me toi jätkä toi. Noin, sieltä. Noin, koitahan mennä nyt tajuttomaksi jätkä. Noin, sun vuoro. Mene tähän tajuntas. Noin. Noin, nyt me ollaan täällä. Katsotaan, missä täällä näkyis vielä jätkiä. Tuolla on yksi jätkä vielä. Yksi jätkä ennen. Tähän on mennyt hyvin. Tai drop a takedown. Sorry, I'm coming. Ja sä olit viimeinen. Tuolla näkyy ihan selvä ovikin, mihin pitää mennä. No niin, mutta tästä onkin hyvää jatkaa sitten ensi jaksossa. Täällä ei enää vihui näy ja kaikki makkaa tajuttamana, joten tähän onkin hyvä lopetella tää jakso ja nelisettä toivottaa tälleen kaikille hyvää päivää jatkoa tätä eri... ensi kerralla eri puhetyylillä jaksoja. Katsotaan, jos minä puhuisin vaikka normaalisti. Niinpä, nelisettä toivoo vähän tykkäyksi taas Batmanölle ja sitten nelisettä toivoo, että kaikki tillaista mun kanava ja jos on huonoa videoa ja huonoa läppää, niin panikahan sitä dislike, niin mä tiedän, että teet tät uusiksi. Nelisettä toivottaa kaikille moikka, moi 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 moikka moi!